Niin, ajateltiin taas aloittaa kuvaaminen. Kun ei olla aika pitkää aikaa kuvattu ja meillä on kämppäkin taas vaihtunut tässä välissä, että kaikkea on tapahtunut. Ja meidän tukka on vaihtunut. On nyt ihan erilainen tukka. Molemmilla. Kämppä on vaihtunut, asuinalue on vaihtunut. Ja eläimet on vaihtunut. Eläimet on kaikki muut mennyt pois ja tullut yksi uusi tilalle, joka on täällä pöydän alla eikä halua osallistua tähän hommaan nyt yhtään. Pitäisikö sitä vähän jollain ruualla houkutella nyt esiintymään tässä meidän videossa, kun se äskenkin tässä on vähän potkuraimari. Raivaristeli, kun mä vähän yritin nostella sitä. Joo. Ehkä, en tiedä. Tää voisi olla leivänpalo, niin jos mä annan sille tämmösen pienen leivänpalan. Tämmönen kuiva. Kuivia leipiä. Moka, tänne näin. No niin, sieltä tulee meidän kolmas YouTube-tähti, joka meni saman tien pois. Eli se on Kani. Joo, nukapupu. Noin 1,5-vuotias. Meillä kuoli tosiaan yksi deku, ja kun meillä oli niitä silloin kauan sitten edellisessä kämpässä. Ja sit siinä kävikin silleen, että se toinen jäi yksinään. Ja me jouduttiin luopua siitä, sitten se sai kyllä sitten dekukaverin, minkä luokse se meni muistaakseni Kuopioon asti. Että sitten se päättyi silleen siltä kannalta sitten ihan okosti, että se sai sitten uuden asunnon ja uudet kaverit. Ja sitten meillä on ollut tää Nuka. Me ostettiin se silloin jo ennen kuin se oli se toinen deku. Annettu pois. Se oli jäänyt yksinään. Ja Nukahan meillä nyt on ollut tässä aika pitkään. Toissa kesänä, siis ei nyt tää edellinen, vaan vuosi sitten kesä, niin muutettiin tässä näin tänne aika lähelle meidän vanhoja huudeja, mutta kuitenkin aika paljon parempaa paikkaa. Oli hauska, kun katsoi niitä vanhoja videoita sieltä kämpästä, niin ei helvetti, se oli kyllä niin ankia ja masentavan näköinen. Eipä siellä kyllä oikein viihtynyt. Joo. No niin. Tulihan sen mukaakin. Mutta niin. Moi. Niin, ollaan tosiaan muutettu ja aikaisemmin me asuttiin Tohlapissa. Nyt asutaan Ikurissa ja Tesoman ihmiset yleensä tietää paremmin, se on aika lähellä tässä. Ja nyt me suunnitellaan taas muuttoa. Joo. Mietitään muuttoa ja saa nyt nähdä, milloin sitä sitten muutetaan. Mutta eipä tästä kiire mihinkään ole, kun on niin kivaa kämppä tässä tällä hetkellä. No joo, mutta kun mä oon itse pohtinut, että mä hakisin yhteen kouluun, niin että sit pääsis vähän sitä lähemmäksi sitten, jos mikäli pääsen sinne kouluun. En kyllä näe mitään syytä, miksi sen pääsisi. Se on sellainen aika helppo päästä sinne. Joo, ja se olisi myös aika lähellä sitten sitä munkin koulua, joka olisi nytten loppumassa. Eli olen aikaisemminkin jo siitä sanonut, luonto- ja ympäristöalan
ja sitten mikä se olikaan nyt se taas, miksi mä valmistuisin? Kumpi se? Luonnonvaratuottaja. Joo. Mutta en sit tiiä. No mut siis kyllähän sä nyt sieltä pääset, mut se vaan venähtää. Ohoi. Nipsi nipsi. Sä oot niin harvoin täällä lattialla. Se oli ihan häkeltynyt, kun se tuli. Tosiaan, mun pitäis niinku valmistua ihan parin kolmen kuukauden sisällä niinku helposti virallisesti, mutta saa nyt nähdä kauan siinä sitten kestää, mutta joka tapauksessa ihan hyvin on mennyt, ja pari vuottahan toi koulu nyt on kestänyt tossa. Pariin vuoteen ei ole sitten tehty videoa, koska mä olin just aloittanut silloin koulua, missin kun tehtiin aikaisemmin videoita. Joo, tai sä olit ainakin, joo, sä olit aloittamassa silloin, totta joo, silloin. Niinpä. Että semmoista. Siitä on kyllä aika kauan aikaa. Ei, mutta eihän me olla niin kauan edes asuttu täällä. Ei me olla mitään paria vuotta asuttu kuin päälle vuosi vasta. Niin ei ollakaan, mutta siis se, eihän se... Niin, no joo, ei me tee. Looginen, minä. Joo, kun mä huomasin yhdessä videossa, mä ainakin puhuin siitä, että mä odottelin sitä vastausta sieltä koulusta, että pääsenkö mä sinne ja hirveesti. Siinä on joku, onko sulla vähän mädät housut? No jotain herkkuja tippunut siihen, ei kuivunut. Toinen lahja. Joo. Joo. En mä tiedä, mitäs muuta. Mitä nyt menee ihan lukkoon taas, kun pitää puhua. Kyllä mä aikaisemmin mietin jotain juttuja, mitä pitää sanoa. Jukan tekemä lamppu, tai itse asiassa nämä molemmat lamput, mitä tässä nyt on, nämä niin ne on. Joo, tommosia juttuja me tosiaan siellä koulussa tehdään. No, tää lamppu, niin ton on tehnyt siellä ihan niin kuin koulussa. Mutta sitten tämmösen lampun mä tein täällä kotona sitten itse ihan muuten vaan. Nuka juoksee sinne sun jalkoihin jonnekin. Joo, tommosia juttuja siellä tehdään. Muun muassa. Ja kaikkia opiskellaan luonnon kasveja ja niiden käyttöä. Ja kaikkia semmoista. Koska meillä vähän esitellään. No vois tätä kyllä vähän estellä, eikä vaan istu lattialla. Niin, se on vähän luontevaa. Niin on. Nyt jotenkin hirveästi jännitti alkaa kuvaa taas, miten ihme lukko tässä alussa nyt. Niin, kun sit on niin kauan, niin ei jotenkin tule niin luontevasti enää. Eiköhän se taas kun alkuun pääsee. Saatan homman rullaamaan. Saa nähdä sit minkälaista juttua nyt tulee tehtyä. No varmaan näitä ihan vaan tämmösiä videoita, että otetaan kamera käteen, aletaan kuvaa ja höpöttää. Tätä me paljon tehtiin aikaisemmin, mutta myös on jotain uusia ideoita mun mielessä. Vähän itseä kiinnosti noi live-lähetykset, mitä jotkut ihmiset tekee. Katsoin just tossa Niiskuttiko, oli se nimimerkki, joka oli tänä aamuna, kun heräsi aamukahvia aloin juomaan, menin YouTubeen ihmettelen, niin katoin, että siellä oli joku uusi video. Aloin vaan ihan randomisti katsoa, niin se olikin live-lähetys. Sitten oli pakko ihan kokeilla, että toimiiko se, että voinko mä kommentoida siihen suoraan livenä ja
Se on onnistunut ja tuli jopa vastaus mun kolmeen. Onpa kiva. Se, se on ihan mielenkiintoinen se live-hommakin ja semmoista. Ja, no sit noita graffiti-juttuja varmaan pitäisi tehdä jonkin verran taas uusia. Ja samalla saisi myös tehtyä taas pitkästä aikaa graffiteja tai sketsejä, kun ei ole tullut niitäkään tehtyä, niin samalla saisi niitäkin tehtyä sitten helpommin ja niitä voisi myös tehdä livenä siihen live-lähetykseen. Ihmeet pääsisi suoraan kommentoimaan ja voisi vaikka kysellä vähän ihmisiltä ideoita, niin aina mulla ainakin värien kanssa on aina hirveä homma miettiminen, että mitä värejä laittaa. No siellä ulkona on parvi. Joo, no oli toi keittiökin, ei sitä oikein nähnyt, kun siellä on vähän huonot valot. Joo, siis mä näin just siellä oikein, kun ne valot. Ja sit kun ne on palannutkin, kun ne on valot, niin... Täällä on Nukan oma pikku alue. Nukallahan ei ole häkkiä, sillä on vaan heinäteline ja pari vessapaikkaa sen takia, koska se on niin sisäsiisti. Tässä on minun tekemä taulu. Tadää. Vetten koira. Ai niin jo. Täällä on vaan tää, kunhan mä löydän katkaisijan täältä pimeydestä, niin... Tadän. No joo, tääkin pitäis kyllä kuvata näköjään päivällä. Mulla on siis tommonen tuunausprojekti. Mä tuunailen meidän kattolampu tommosta ihme palloa ja nyt se piti ottaa sit pois. Riisi valaisin. Joo, riisi valaisin. Täällä on kaikenlaista. Pimeyttä ainakin. No, joo, ei tästä nyt saa yhtään mitään selvää. No, pitää valoisen aikaan kuulla sitten ehkä paremmin jossain vaiheessa. Ja no, ne tulee varmaan näkymään, jos me noita videoita tehdään, niin tulee pyörittyä ympäri kantaa. Hei, tommosen mä tuunasin ton lipaston. Se oli semmonen ihan semmonen vaalea, ruskea puuvaneri meininki. Joo. Niin. Maalasin siitä valkoisen ja sit noin on tommoset tummanruskeet noin lipastot itse. Sellainen pikkuprojekti. Meillä on nykyään näin päheä telkkari. Aivan sairaas. Täältä näkee sen, minkä kokoonnetaan, kun mä en ikinä muista. 42 tuumaa. Niin. Joo. Meidän kaveri sai telkkarin sen porukoilta ja se ei tarvinnut sitä eikä osannut käyttää sitä. Se ei jotenkin saanut sitä toimimaan ja sillä oli muutenkin jo ennestään telkkari. Niin, sit me vaan ostettiin halvalla siltä se. Joo, 150 se oli. Joo. Toi on nyt just se LG, mistä toi... Eikö se oli HP, se yksi merkki. Mitä mä sanoin, että se on ihan huono. Niin HP. Niin se onkin. No, toi on LG, en tiedä. No, on toi toiminut. Ei ole kokemusta, mutta no, toimii. No, ainakin toistaiseksi vielä on toiminut ihan hyvin, ei ollut mitään ongelmia. Kyllä. Tämmönen pitäisi kyllä päivittää toi kuva tosta noin. Joo, ja ehkä toi nimi myös ja mä muutenkin koko juttua. Sitten mä vähän mietin, että mä haluaisin tavallaan tämän uuden kanavan tai näin. Uudet videot. Niin, uudet videot jotenkin erottaa vähän tuosta vanhasta sillä, että kun tuohon pystyy vissiin tekemään. Mä en tuosta oikeastaan mitään tajuu tuosta YouTubestakaan, mutta siihen kai pystyy tehdä jotain muita
kanavia tuohon pääkanavan yhteyteen, niin että jos sinne sitten tekisi niitä muita kanavia, että siellä olisi, olisi sitten näille ihan oma ja sitten voisi olla ihan oma niille graffiti-jutuille ja niin. Vähän niin kuin erotella ja katsoa nyt vähän, että mitä sitä nyt aletaan tekemään ja millä tavalla ja kaikkea. No, mutta ei sitäkään tarvii niin pitkälle miettiä, muuten siitä ei tule yhtään spontaania, se on vaan semmoista ihan yberharkittua ja epäluonnollista. En mä sitä meinaakaan, mutta sit mä ajattelin enemmänkin ehkä sitä, että mitä mä ajattelin. Niin, että